kiinnostanut aina isommat ihmiset tavallaan. Tämä ehkä erottuu joukosta. Onko sulle sitten jokainen harjoituskin tavallaan kuin kilpailu? On, se on. Just kun asettaa esimerkiksi tavoitteita, niin ne ensimmäiset tavoitteet on niin jokainen reeni on yksi tavoite. Mutta se täytyy mennä askeleelta sinne ja jokainen reeni on semmoinen. Se on kuin lähti sotaan tavallaan. Se täytyy olla sotaa rautaa vastaan. Se on niin vaativa laji, että siinä pärjää, mun mielestä pärjää ihan missä vaan. Suomessa esimerkiksi meitä ei luokitella muistaakseni edes urheilijoiksi. Me joudutaan elää 24 tuntia tälle lajille ihan koko ajan. Kun muussa lajissa pystyy pitämään kesäilemaan, meillä on 2 kuukautta reenautta ja menee 5 vuoden työhukkaan. Kun lihakset kasvaa, niin keho tottuu siihen. Kaloreita pitää syödä paljon. 6 kertaa päivässä vähintään. Tietenkin mahdollisimman puhasta ruokaa niin yrittää syödä tuosta perusruokaa. Eli riisi, kana, peruna, pihvejä, leipää, raijuustoina. Ihan normaali ruoka. Ja lepo on tietenkin toinen. Eli vähintään 8-9 tuntia yöllä nukkuu ja mieluummin päiväunet jos pystyy. Mä nukun itse jopa 16 tuntia niin vuorokauden aikana. Kysytään, että mikä se juttu on, niin se on se omistautuminen. Sitä ei vaan voi painostaa. Niin. Kannattaa niin laittaa itsensä koville aina joka ikinen reeni kun menee. Suomesta varmaan löytyy geneettisesti aina 10 laajakkaampia kuin minä. Tää homma. Mutta henkiseltä puolelta en usko löytyy yhtään. Siitä mä oon ihan varma, että yksikään ei reenaa niin kovaa kuin minä. Ainut mikä mua harmittaa on se, että mä en saavuttanut edelleenkään sitä mitä mä halusin. Mikään muuta se ei harmita.